pikkasen väsynyt olo. Tehtiin semmoinen ratkaisu, että viimeistä yötä varten ei otettu majoitusta. Mentiin paikalliselle Huotsikalle, semmoinen vähän isompi, joka on 24/7 auki. Oltiin siellä sen 4 tuntia. Jotkut lähti nukkumaan sinne autoon. Ne oli sisällä Samin, Joni, Henkan kanssa. Sitten ajeltiin tänne. Teikelin lentokenttä siis odottaa meitä. 2 viikkoa sitten tultiin tänne. Tästä ihan tismalleen samasta paikasta saatiin tämä auto. Kohta lähtee sitten lento takaisin Suomeen. Sen jälkeen pitäisi sitten vielä junalla lähteä Imatralle ja luulen, että seuraavat 5 päivää mä vaan nukun. Lentokoneen noustessa Saksan kamaralta jäi taakse paljon sellaista, mikä kantaisi bändiä vielä pitkään. Edessä olisi arkia, mielessä monia kysymyksiä. Miltä tuntuisivat keikat Koti-Suomen kamaralla ja miten tästä eteenpäin jatketaan? Nyt kun on kulunut liki vuosi Saksan kiertueesta, ovat ajatukset ja kokemukset jo jäsentyneet. Olihan se nyt vaan pirun hieno reissu. Joo, reissu Saksaan vuonna 2019. Ensimmäinen kunnon kiertue tällä porukalla. Ja sen kiertueen järjestelystä tietysti suurin kunnia mielestäni kuuluu oikeutetusti ihmiselle, ketä saan nykyään kutsua veljekseni ja hyväksi ystäväkseni Sven Langbainille. Ja hän teki aika ison monen vuoden duunin sen eteen, saatiin tätä tapahtumaan. Siellä pääsi sitten tietysti kaikki teki oman panoksensa ja sehän näkyy myös lopputuloksessa. Ja nähtyy monia siistejä kaupunkeja, keikkapaikkoja, tavattua ihmisiä ja ehkä muutama olutkin tuli siellä juotua. Se on semmonen reissu, mistä välttämättä en paljoa muista, mutta en myöskään koskaan unohda. Se oli parasta aikaa. Saksasta nyt päällimmäisenä jäi mieleen lämpötilat. Oli aivan tajuttoman kuuma ja pyöreällä pojalla oli välillä vähän vaikeuksia. Ja mikä oli siisti juttu, niin me pidettiin siellä tosi paljon hauskaa. Vaikka istuttiin autossa tuntikausia keskenään, me vois luulla, että naamatkaan kyllästyttää, mutta me osattiin pitää hauskaa. Ja paikkoja, mitkä teki vaikutuksen, niin niitä oli monia ja ihmiset varsinkin niissä paikoissa, mutta mieleen on jäänyt se Lännenkylä ja sitten se Marias Ballroom, mikä oli siellä Hampurin suunnalla. Ne oli siistejä juttuja ja tietysti Sveitsin juttu. Se oli aivan mahtavaa. En kyllä vaihtaisi päivääkään pois. Ei muuta kuin Anna. Vuosi sitten oltiin jo melkein lähössä tonne Saksaan ja muistan vielä aika hyvin, miten paljon me jännitin. Meneekö kaikki hyvin, kun niitä liikkuvia tekijöitä oli kyllä aika paljon tuolla reissulla. Mut kyllä loppuviimeksi tuli elämäni siisteimpiä reissuja. Soitettiin hienoja keikkoja ja nämä yleisöt vaihtelivat tosi paljon, siitä mä tykkäsin, että oli isoja yleisöjä, oli pieniä, oli nuoria ihmisiä, vanhoja ihmisiä. Kaikki tekivät upean duunin siellä, sekä bändi että koko meidän crew. Bratwurstia ja hampurilaisia tuli jonnin verran syöty. Senkin muistan tuolla kiertueen loppuvaiheessa oli kiintiö aika lailla täynnä sen suhteen. Ja silti mulla on aika ikävä sitäkin tour food hyvässä seurassa. Paras kohta oli ehdottomasti Sveitsin reissu. Danielille ja Thomakselle vielä kerran isot kiitokset upeista puitteista. En muista, että olisi aikaisemmin lähtenyt veneellä rajan yli keikalle. Että se oli kyllä aikamoinen kokemus. Ja kyllä kun näitä muistelen, niin tekisi mieli heti lähteä uudestaan. Niin toivottavasti tämä korona väistyy ihan kohta, niin päästään taas keikoille ja myös ulkomaille. No niin, terve vaan kaikille. Siitä alkaa olla semmoinen 10 kuukautta, kun tuohon reissuun lähdettiin. Ja jos mietitään, että mitkä tuntemukset itsellä jäi koko reissusta, niin aivan semmoiset vieläkin kun muistelee, niin kyllä vaan suu vetää nauru ja aina tommoselta aikajänteeltä kumminkin ja semmosia juttuja vähän tonne mielensopukoihin, jotka tulee vasta kun katselee näitä road movie-pätkiä.
hyviä muistoja, hyviä ystäviä, hyviä muusikoita mukana ja hienoja paikkoja nähtiin, hienoja keikkamestoja, hienoja ihmisiä tavattiin sillä keikoilla, keikkojen jälkeenkin. Ja ne oli semmoista parasta antia. Ja jos mietitään, että missä oli paras keikka, niin 2 jäi erityisesti mieleen. Toinen oli Hampurin keikka ja toinen oli tää Salzgitterin festarikeikka. Ne muistaa aika lailla kaikista tarkiten, koska ne on jotenkin syöpynyt sen kaiken hyvyyden takia mieleen. Ja paras ruoka kyllä oli Andys Barbecue-mestassa. Se oli se koko reissun parasta antia. Ja oikeastaan ei yhtään sille himmennyt Svenin porukoitten laittamat ruoat, mitä syötiin ja kaikkea. Paras juoma. Muistikuvani mukaan taisin pari olutta juoda tuolla reissulla, niin lukuisat saksalaiset oluet maistui kyllä minulle hyvin siinä ja kaiken kaikkiaan huikea reissu. Ja toivotaan, että joskus pääsee vielä uudestaan Saksanmaata kiertämään ja näkemään paikkoja siellä. No mieleenpainuvin keikka mun mielestä oli Pullman Cityssä ehdottomasti. Ne puitteet oli aivan kummallisen omituisen hienot. Paras mieleenpainuva ruokakokemus oli ehdottomasti viimeinen vai toiseksi viimeinen aamu. Mä olin Svenin porukoilla, muut oli vielä nukkumassa ja Svenin isä ja äiti oli siinä aamupalapöydässä ja siinä oli sämpylää, tuoretta sämpylää. Se piti halkaista se sämpylä ja sit laittaa siihen sellaista raakaa jauhelihaa. Se on jotain spesiaalijauhelihaa, sipulia, pippuria, suolaa ja ei muuta kuin syömä. Voita tietysti siihen alle. Ja oli erittäin hieno kokemus. Hieno aamuhetki. Nyt kun miettii meidän kesästä Saksan reissua, niin tulee mieleen lämpimiä ajatuksia. Paitsi istumisesta siinä 9 hengen voimin siinä meidän pikku keikkabussissa, niin myös niistä keikoista, mitä me päästiin soittamaan, kohtaamisista yleisön kanssa, kohtaamista ihan tavallisten ihmisten kanssa. Oli todella upeata nähdä, että se homma, mikä aloitettiin reilu 5 vuotta sitten, niin se on kantanut ja että ne biisit toimi, että se homma niin kuin toimi ja jengi lähti siihen mukaan, se lämmitti ihan mielettömästi. Olisi väärin tavallaan nimetä yhtä yksittäistä keikkaa sieltä. Siellä oli hienoja hetkiä useassa paikassa. Lüneburg, upea kaupunki. Hampuri totta kai. Salzgitter. Mutta sitten myös Sveitsin puolella piipahdus oli huikea kokemus. Tuo oli raskas reissu myös, että se vaati bändiltä kuitenkin aika paljon. Bändiltä ja crewlta, tekniikalta, kaikilta ja myös lähipiiriltä se vaati aika paljon. Eli siinä mielessä se oli opettavainen hyvä kokemus. Ja oli helvetin hauskaa. Ei kahta sanaa. Se oli upea reissu. Ja toivottavasti päästään vielä, kun tästä koronahässäkästä päästään keikoille Suomessa, mutta kenties päästään vielä siellä Saksassakin keikoille. Nimittäin tää bändi on osoittanut, että se homma hoituu myös siellä.